Tervetuloa seuraamaan This is Unbearable. Elikkä siis Crash Bandicootti nyt jatkuu. Ja täällä on aika paljon vettä täällä meidän warp-roomissa, toivottavasti se nyt ei Nyt mennään siis varmaan karhua pakoon. Tää oli jänittävää nuorempana, tää oli tosi peloitavaa. Kuumotti, kattokaa nyt, kun se on hirviä tommonen, mikä toi nyt on, varmaan se polaari isoveli. Polaarijuusto mainos tulee päälle täyttä häkää. Siellä on jäänyt maksamatta jotain. Crash on varastanut polaarijuustot. Ja se jäi siihen. Se on kyllä jännä, että se ei voi tästä sua enää syyä. Se menee unten maille. Se niin sanottu verokarhu. No niin, nyt voi hiljaa. Rökötettä. Tekis meille mennä täysiä, mutta kun pitää varoa rotkoja ja katsoa, missä ne plaatikot on. Sä taidat tippua sinne. Minkä näköinen. Oli kyllä sen näköinen, että nyt tuli tehtyä pieni virhe. Semmonen pikkunen lapsus kävi tossa Aku Hirviniemi komedy. Pienet puhannusjillut. Onko mänkit murkina? Oi. Aku Hirviniemessähän se on... Miten mä osaan nykyään enää puhua? Aku Hirviniemessähän on se hauska, että vaikka sen sketsit ja komedia on ihan sontaa, niin sillä on ihan hauska tilannehuumori, jos ei joka toinen juttu liittyisi jotenkin alapäähuumoriin! Tuo oli Aku Hirviniemen kosto. Tuo on kyllä... Voi vitsikö jää näköjään bumperi pohjaa. Onko vielä? Lipee. Sormi lipee. Älä ryömi siellä, kun karhu tulee. Perkele sitä, et... Miten sä sanoisit? Sitä et vie, saatana vie. Siinä kun se suomalainen vanha äijä löytää sen karhun sieltä pihakuistiltaan, joka yrittää viedä sitä roskapussia. Pyrkele, voi sitä et saa, sitä et vie. Mä en näköjään vie noita laatikoita, mutta vois keskittyä sen pelaamiseen. Bojoing, nyt jysähti. Mikä toi ääni merkki oli tossa? Onkohan tuo emokarhu ja mä oon pöllinyt sen lapskarhun ihan täysin tässä nyt. Se on äärimmän vihainen. 20 jäi puuttumaan. Täällä on salari, sen mä tiedän. Kai se on taas joku super hyper salainen route jossain päin maailmaa, tai sitten mä oon vaan sokee. Totaalisesti karhu. Onko toi joku miestenlehden... Kenties. Miestenlehden title. En tiedä, mennään kattoo. Varovaisin silmin. Totaali bear. hyvä nimi. Niin tää on tää pimeässä karhulla. Karhuilua pimeässä. Liittyykö nää laatikot nyt siihen bearin hommaan? Oho, sieltä... Miten sä voit reagoida tommoseen? Kyllähän toi nyt on ihan easy, mutta... Jotain rajaa, hei naughty dog. Nyt mennään ihan totaali bear. Se on se Pride Week tulilla. Mitä vittua nää on nää fysiikat?
Mä muistan, että tää oli kyllä alkuperäisessä versiossa ihan ECU, BCU. Nyt tää on ihan totaali BR. Ei saa huutaa noin kovaa. Naapuri. Tuo oli tommonen... Huut oli tommonen... Löin käteeni mikroaaltouuniin. Tier. Tää on monta tieriä huudoilla. Tuo oli yksi niistä. Kerää kaikki. Boktor huudot. Se jotenkin klitsas tossa kyllä nyt. Näettekö te, miten se jumiutui siihen yhteen laatikkoon? Voisiko Crash Bandicoot Remake-trilogiassa ees niinku ne laatikot toimia normaalisti? Minä vaan kysyn! No niin. Pitääkö tässä vielä paljon tehdä tommosia Daredevil-hyppyjä? Vai riittääkö tää, että tää nyt menis... No niin, checkpointti, luojan kiitos. Mä jo ajattelin, että mitä kaikkea temppuja tässä pitää tehdä. Pitääkö tässä mennä ihan totaali bear? Tämän jakson nimi on tota... Voi! No niin, no ei se haittaa. Tässähän ähiseekin niinku... Tai! Minä vihaan noita miehiä. Onkohan ne totaali bear? No nyt mä oon hiljaa. Noi. Sieltä. Mitä? Tää on aivan sininen tää mesta. Ei täällä näe mitään oikeesti. Tällaista sinistä niinku pimeyttä. Siis sä pystyit laskee, sä pystyit ennakoimaan alkuperäisessä, että miten nuo nostelee nuo. Nyt ne vaan niinku venaa. Tuu! Just näin. Nuo vaan venaa tossa, että... Onkohan tässä se niinku se juttu sitten? Että jos ne pitää sitä ylhään, niin laskee se alas, ne pitää sitä alhaan, laskee se, nostaa ylös. No näköjään. Laskee, nostaa, laskee. Ei. Joo. Kyllä. Joo. Ihan, joo. Ei haittaa, joo. Okei, pimeyteen syöksytään. Onko tuolla alhaalla jotain, mistä mun pitäisi tietää lisää, vai kuolenko mä, jos mä menen sinne, mä en uskalla ottaa riskiä. Totaali timantti, käypä kattoo huviksi, olisiko siellä joku juttu. No, onhan täällä joku juttu, mutta ei täällä mitään niinku oo. Siellä voi pilikillä käydä, jos haluaa. Jaksaa. On puhtia. Joo. Pizza tulee ylös. Ei tuu ylös. Pizza. Kauheeta. Eikö ookin... Katsotaan, että hieno, kun en olekaan mun hiuksia suihkun jälkeen, niin tulee tommonen röllikasa. Noniin, nyt... Noniin, päästäänkö me jo täältä... Totaali Bearista. Siellä oli joku toinen totaali. Okei, mitäs? On se Tiny Tiger. Tiny Tiger, let's... After Totaali Bear, we will Tiny Tiger. Piste vaatteita päälle, herranjumala. Se haluaa tulla... Oho! Mä en muistanutkaan, se pystyy 5 tohon hypätä. The more you know, hetkinen. Haha, jukeet. Mä en tiedä, että noin voi tehdä. Täällä hypitään koko päivä. Joo, voi helvetti. Tää on niinku Ripper Room. Welcome to the... Welcome to the land of the RNG with your host Crash and G. Oho. Aivan mainio tapa saada sydänkohtaus tasohyppelypelissä. Tuuppas tänne. I can show... Mitä? Voinko se noinkin tehdä? Onks tuo... Is that legal? Dark Souls of video games. Eihän se voi tolleen skip... Ui vitsi. Eihän se voi tolleen skipata. Sehän pitää aina hypätä. Tähän on shakkia enemmän nyt. Ei tää toimi muuten. Tää teme ei oo yhtä bangeri kuin alkuperäisessä.
Oi vitsi, mä olin turvassa, mä menen sen hypätä turmiooni. No niin, Tiny. Tiny tempa. No. Oho. Ei sit kannata silleen syrjähyppyä tehdä kuitenkaan. Pystikö sun päälle hypätä? Totaali bear. Ja päästään seuraavaan warp-ruumiin, elikkä ruumis, warppaa, hanging out. Hei, minä olin Foktor, seuraavassa jaksossa hanging out. Vai hetkinen, kummalla pulaa kamera? Hanging out. Foktor, down and out. Eikö? Hei hei.